No niin, tässä olisi tänään tarkoitus kiertää Lehmusreitti. Olemme tässä Lounaankadun päässä aivan Salpausjärven selän juurella ja tarkoitus olisi lähteä tuosta tonne Pyhättömälle mäelle päin, eli tonne Mustankallion suuntaan, ja kierretään sitten tämä reitti tässä Lahden kaupungin sivulta tulostettu kartta-apuna, joka on numeroitu, ja mainitsen sitten siinä aina kohteen, missä sitten kulloinkin ollaan. Mutta matka alkaa tässä hienossa kevätkelissä. No niin, nyt ollaan täällä Mustankallion päällä ja siinä on ensimmäiset merkit reitistä, mitä nyt lähdetään tästä varsinaisesti täällä metsässä kulkemaan, ainakin tämä osuus. Ja siellä näkyy Lahden maamerkit. Ja matka jatkuu ja ollaan kartan mukaan numerossa 6, eli Mustankallion hautausmaa. Ja täällä ollaankin sitten Vesitornin juurella Juustilankadun päässä. Ja matka jatkuu. No niin, täällä ollaan Westerossin puistossa Kivimaan koulun takametsässä, missä sitten kesäisin lampaat laiduntaa. Ja sitten jatketaan matkaa tuonne eteenpäin taas.